Moro, se olisi Lokateloki täällä taas ja tänään olisi My Day. Mä oon just herännyt ja joo. Moi. Mä oon nyt pistänyt vaatteet päälle ja herännyt vähän enemmän. Ja mä syön aamupalaa. Kohta mä lähden kouluun. Vai? Haluatteko te nähdä kissa? Oota, mä etin salatteja. En tiedä halusitteko te nähdä kissaa, mutta... Juu. Seuraava klippi on varmaan koulumatkalla. Moro! Nyt ollaan täällä kuuluisalla koulumatkalla. Mulla on tänään koulussa paskoja aineita, nimittäin matikkaa, enkkuu, biologiaa ja äikkää. Moro! Mä tulin vähän etuajassa bussille, niin mä ehdin tehdä läksyt. Juu. Kukaan ei halua nähdä, kun mä teen läksyt. Moro! Koulun on päästy ja nyt olisi biologiaa. Mä en tykkää biologiasta. Moro! Biologia loppuu. Mä olin unohtanut vihkon kotiin. Ja... nyt on välitunti. Tuolla näkyy koulu. Tuolla näkyy metsä. Ja... seuraavaksi on enkku. Mä oon täällä ihmisen kanssa näin. Kerropas nimes. Nigeboy. Siinä on Nigeboy. Välitunti loppui. Nyt alkaa enkku. Enkun tunti. No niin, ja niin mennään ruokailuun. Siellä on taas ruokaa. Siellä on Luka. Nyt on ruokailu ja kohta tulee välkältään huono matsku. Moi, nyt mä oon syömässä pahaa ruokaa. Moro, paskaruokaa. Syötiin tuossa patu. Enkun tunti alkaa, tai siis toinen lista. Enkku loppu, nyt on äikkä. Topinkaa. Nyt on nää. Sä pääset vidiin. Topikin pääsee vidiin. Moi Topi. Ei! Äidinkielen tunti loppu. Millä mietteillä Harpa? Perseestä. Ja matikka alkaa. Millä mietteillä? Perseestä. Perseestä. Joo. Nyt ollaan matikan tunnilla. Sanokaa moi Tubelle. Moi moi. Matikka on loppunut! Koulu on loppunut! Pärinät alkaa, jumalauta! Pussi! No niin, vittu pussi! No niin, mennä. Moi! Loppu täältä. Ei, aina! Roll! Sädi, toi on kun On loppu. Koulu loppu, joo. Että... koulu loppu! Vittu Ello. Joo, käykää taas seuraavasta. Tänään ei oo pärinä. Käykää Snapchatista tihkualla vielä 03. Käykää Snapchatissa Nikustus. Uskon, ja Instassa. kannattaa. Niin. Instassa. Moro! Tehdään läksyt, kun ollaan tultu kotiin, mutta sitä ennen pidetään pieni roomtouri. Noniin. Tässä se roomtouri alkaa. Tässä on niinku mun ovi. Tuossa on kaappi. Tuossa on tommonen. Tuossa on mun sänky. Tuolla on kamaa. Tuossa on mun koulupöytä. Näyttekö? Siellä on koulukirjoja. Tuolla on tavaraa. Tuollakin on tavaraa. Tuonne ette näe. Siellä on salaisuuksia. Ja tuollakin on. Se mun reppu. Ja täällä on mun vanha puhelin. Näettekö te? Tässä näette paskana. Jos ette näe, niin ei sitä kai näe videossa. Ihan sama. Mutta voitte sanoa Jami Jahoniemelle, että 20. Ja tärkein meinas unohtuu. Roskis.